Goes Powered by CF-moto on melko uusi mönkijämallisto, jonka mönkijät sisältävät CF-moton teknisiä elementtejä. Goes-mönkijät jatkavat suositun CF-moton Classic mönkijämalliston tarinaa. Goesin terroksia löytyy kahta eri mallia, on 400 ja 500. Ja oikeastaan ainoa niiden ero on, että 500 on tehostin, alumiinivanteet ja 100 kuutio isompi moottori. Tämä Goes Terrox 500 on tosi monikäyttöinen laite, että soveltuu moneen hommaan. Esimerkiksi lumitöihin, metsähommiin tai ihan huviajeluun. Ja tämä on aina saatavana pitkänä versiona, eli aina 2 rekisteröitynä. Meillä on tässä tosi tehokkaat halogeenivalot edessä ja LED-valot takana. Ohjaustehostin on vakiovaruste. Ja Goes käyttää kanadalaista CVT:kin variaattoria, mikä on tosi tunnettu maailmalla. Meillä on täällä maavara 250 milliä, eli sillä pääsee hankalissakin paikoissa eteenpäin. Meillä on vakiovarusteena aina Goesissa peräkärryn pistoke ja vetokoukku. Meillä on täällä tosi hyvät yleismallin maastorenkaat, mitkä sopii sekä tieajoon että maastoajoon. Ja sitten on nämä tosi tyylikkäät mattamustat alumiinivanteet. Vinssi on aina vakiona ja tätä vairia on 15 metriä täällä. Ja kun sä hankit tämmöisen Goesin 500 Terroxin, sä saat markkinoiden parhaimman takuun 3 vuotta ilman tunti- tai kilometrin rajaa.